lähentelevä mies. Mulla tuli tänä syksynä 3 vuotta taekwondo-harrastusta täyteen, eli aloitin silloin 2020 syksyllä. Mä valitsin taekwondo oikeastaan sen takia, että korona-aikana meni selkä aika jumiin ja piti saada vähän tehokkaampaa liikuntaa kuin ihan peruskävelylenkit. Ja taekwondo-seura sattuu olemaan omalla kylällä, niin on helppo tulla. No, meillä on pirun hyvä jengi täällä ja sitten melkein joka treenissä saa onnistumisen elämyksiä, kun täällä kilpaillaan vaan itseä vastaan eikä muita, niin jokainen saa onnistua vuorollaan. Ja melkein joka treenissä. Täällä on tosi monta kertaa mahdollisuus viikossa treenata, että työt ei haittaa treenaamista. Ei tarvitse töiden takia jättää niin koko viikkoa väliin esimerkiksi. No kaikille suunnilleen, jos jaloillaan pysyy, niin tää on tosi hyvä harrastus. Et jos on pikkusen jotain kremppaa tai huono kunto, käy ihan hyvin, koska täällä tehdään se oman tahdin mukaan. Ja sit jos on hyvä kuntoinen, haluaa kilpailla, niin meillä on sitäkin puolta. Ja itsekin kilpailen, vaikka välttämättä ihan huippukunnossa olekaan. Et sinänsä ihan kaikille, jos vaan pystyy suunnilleen jaloillaan olemaan, niin kannattaa tulla kokeilemaan. Hongaa päälle!